Huomenta täältä Kannun korpielämää. Nyt ollaan pönttökameroita tutkimassa ja kello on 7.02 on tässä tätä nauhoa katon, mutta ei täällä nyt ole kovin, että vilskettä on tuo yksi tiianen käypi vaan tällä tuopin ruokkaa, tuohon noita pesätarvikkeita tuopin tuohon kovasti, mutta tämä oikean puolena, niin siinä ei ole tapahtunut koko aamuna mitään. Minä katson tuolta nauhoja, niin ei mitään. Kun tämä on touhunut taas. Tämä on pitkiä päivää tehnyt. Se illalla teki pitkiä ja nyt on aamusella aloittanut ajoissa. Että jo 5 oli tuossa töissä. Nyt on jännästi, että miten se tälle oikealle puolelle on käynyt sitten, että kun siellä ei ole nyt liikettä mitään. Vai onko tässä tiaisilla, että ne rakentaa sitten porukassa aina molemmille. Mikähän tässä oli homman nimi. Mutta tämä on nyt tutkimuksen alainen juttu. Että mutta mielenkiintoinen on tätä seurata, että mitä tässä tapahtuu. Että mitä iltauutissa sitten on tulossa. Että aamu-uutissa ei ole nyt, kun tältä vasemmanpuoleiselta täältä katsottuna, niin siinä on se vilske vaan. Eli pessää rakentellaan siihen tuopi aina. Tuopi lisää tuo. Ja aika pitkällähän tuo on. Mutta onhan tuo tämä oikealla puolellakin, mutta täällä ei ole vaan liikettä. Nyt on tauko taas, että kyllä se kohta tulee. Tuopi siihen, että minä nämä katon aina nauhalta näitä niin nää läpi käy ja katon sitten parhaasta kohti ota aina sitten videon. Mutta nyt on taas vähän aikaa, että ei ole mitään vilskettä. Mennäpäs tuosta pikkusen tuonne nopeutetaan tätä, kun ei kerta ole ketään tulossa. Kohta sieltä pitäisi tulla. Tässä oli välillä vähän pitempi tauko. Ei täällä. Nyt meni pitempi. Mistä eli menen ehtimään tehdä? Ei. No nyt. Nyt se upsahti siihen. Kovasti se toukumaa sieltä. Se aina toinenkin vissi aina antaa merkkiä tuolta toiselta puolella aina koputtella. On näillä omaa työmaa näillä tosiaan lintuillakin, tintilläkin. Ahaa. No niin. Sepä nyt taisi tintti lähteä. Tullaan se vielä siihen. Siihen ei tainnut tulla enää. Joo. Kiitoksia. Aamu-uutiset päättyy nyt tähän ja katsotaan sitten iltauutissa, että mitä sieltä tullaan esiin. Ei muuta kuin kiitoksia tältä korkealta. Moi moi!